Tämä tervetuliaispaketti, jonka juuri saitte käteenne, se on tosiaan ihan teitä varten tehty. Tärkeitä asioita on, kun löydätte uusia, niin kertokaa meille. Hei, siellä se Vesuvius muuten nyt sitten siintelee. Ihan tulivuori Vesuvius. Vesuvius, sitä toimii. Myöskin Visa Electron itse asiassa toimii todella hyvin. Sitten se on huomattu myös, että Visa Electronilla voimi maksaa erittäin. Siamo la vista, anche se non è un libro. Thank you.